Muutosviikkoa sitten, kun tehtiin sellainen päätös, että kasattiin tämä pumppu, johon ketään ei tarvinnut pakottaa, kaikki halusi tulla mukaan, niin me nyt ollaan tässä. Sitten me ruvettiin miettimään, että mitäs biisejä oikein, ja ei oikein tiedetä, että mitäs se oikein voisi olla. No mä muistan, kun mä kotona seisoin siinä, nojasin semmoisen työtason näin, ja kirjoitin puhelimeen, kun mä kuulin radiosta lauletaan biisin. There's no easy way down. Ja mä kirjoitin sen, mä en tiedä yhtään, mitä se tarkoittaa, koska se ei kuulu tähän keikkaan. Mutta se on hyvä juttu. Ajattelin, että se nyt naurattaa, saatana, mutta tulee vielä kuule arki ja makkarakasti, jolloin huomaat, että ei olekaan sitä samaa kahviporukkaa ja sitä jengiä. Niin se kipu tulee, mulle se tuli seuraavaksi, kun mä käännyin, että mä muistan, että mä olin avannut diskikoneen kannen näin, niin kävelin saatana siihen pahkiin ja heti tuli kyynel silmä, mä ajattelin, että se alkoi nyt jo tästä. No niin. Mutta ei se mitään, se alkaa tästä. No, mulla on biisiä, vedetään näitä. Eka biisi, niin se oli oikeastaan, kun mä sen hippasin, niin mä en ajatellut sen sanoja. Sitten vasta kun rupesin sitä laulamaan ja kuuntelemaan sitä, mitä sanoja, niin mä tajusin ihan oikeasti, että tämähän on se. Tämähän just sitä, mitä suurin osa meistä varmaan kaikki ajattelee, kun sä nyt lähdet meitä vekeen. Biisi on kauan. Orkesteri esiintyy tällä kokoonpanolla, kun me ei oikein keksitty, että ketä muuta olisi voitu pyytää, mutta ehkä se selviää tämän tilaisuuden myötä, kun alkaa tulemaan ilmoittautumisia, niin se on tiettyjä rajoituksia silloin, kun triona vedetään, että ihan senkin takia. Että... Mutta jos tämä nyt nauhoitetaan ja sitten hajotaan, niin me julkaistaan nauhoite postyymisesti sen jälkeen. Kyllä, joo, ja saadaan harkita ehkä niin kuin comebackia uudestaan. Ei ole nyt asioiden edellä. Joo. All right, yka, kolme. Toisien kanssa, kun sä taasit, niin aina levy silloin soi. Kauan, tulosta kiltaisin, mä odotan sua, sä aina myyntiin. Kauan, vaan yhdessä kun ollaan, aika saa kuin siivet selkään. Kaupunkimme kellojen mä edistävän herkään. Miksi on niin? Mä näytän sun aloihin. Jo heti aamulla aikaisin arvoisin. Ja niin kauan, kansansi kulkevan kauan. Kellojen seisovan kauan. Haluan jatkuvani. Hyvysi tuolta sinulta sait se säilyvi. Oikeassa tapahtumassa, että kompanjassa suoritetaan jokin pikkuinen tietysti, niin kuin parhuja.
parhaimmat palkitaan, mitä kyniä vielä. Bändi soittaa tässä pienen rippin introna, niin se joka tietää mistä biisistä on kyse, niin huutakoon. Hei! Ei, se on ihan hauskaa! Ei nytkaan niin. Saat se kiinni. Rikki Sorsveli. Ei oo. Onko muita arvoa? Paranoid. Ei Paranoid tuli jo seittää. Haluatteko vähän pitemmän näin? Äitikälle tehtiin nyt sitten tuossa semmoset sanat yhteen biisiin ja niin ne sanat voidaan toimittaa sitten jälkeenpäin sulle muistona, jos sä haluat. Kiitos, kiitos, kiitos. Mutta niin, meillä on tässä vielä lopuksi niin yksi sellainen biisi, joka on vähän suunnassa. No, jo. On. Vaikka kone. On meillä siisti sirkka, on siisti sirkka niin. Kun sirkka paikat putsaa, on muuta meillä niin. Kas näin siisti sirkka, ja sirkka siisti niin. Kas näin siisti sirkka, ja sirkka siisti niin. Kas näin tanssi sirkka, ja sirkka tanssi näin. On meillä hauska sirkka, oli meillä hauska niin. Nyt meillä ei oo sirkka, ei oo hauska niin. Kun jää meille muistot, jää muistot hyvät niin. Mut jää sulle muistot.
muistot, kai hyvät muistot niin. Mut jää meille muistot, jää hyvät muistot niin. Mut jää sulle muistot, kai hyvät muistot niin. Tässä on jokunen aika vierähtänyt näillä kulmilla. Varmaankin hyvä, etten kun sanois, ollaan kuin pitempiaikaisia tällä tontilla. On tässä Savun prikaatin aikana ja varuskunnan aikana pyöritty mennä. Nyt on tämmöinen kaihon hetki sitten, kun sulla tämä luuttuaminen loppuu näillä mielikirjoilla. On ollut kyllä mahdottoman mukavia vuosia kaikki. Ja meillä on kyllä pikkusen ollut Sirkan kanssa semmoista sananvääntöä aina. Ja tuota, huumori on ollut aika karkeatakin, että sitä ei varmaan herkkäkorvakinnakkaan voisi ymmärtää edes minkälaista poskenkoittoa meillä välistä on tuossa ollut. Että tosiaan omasta puolestani oikein mahtavia tulevia aikoja toivottelen. Ja sitten perinteinähän on aina ollut, että yritetty aina lähtiä jollain tapaa muistaa. Niin me ollaan nyt sitten vähän tuossa kerätty kolehtia ja näin poispäin. Sinä vähän jotain vihiä epäilettiin, että mitähän hittoa tuossa uutelle oikein tulit sitten sitä kysymään, että taisi sulla olla joku koira haudattuna. Tosin näistä järjestelyistä kaikista, niin ehdottomasti erittäin iso kiitos alakerran päälle. Olette olleet tosi mahtavia ja aktiivisia touhuamaan. Ja tänne oli kiva näin bossina siitä yläkerrastakin tulla. Mutta en tässä jaarittele enempää, niin tuohan tänne näin. Se on kato kylmiä kelejä, kun on tuossa, niin tumposet, kun tempaset tohvelitkin jalkaan, niin ei varvasta palella. Ja jos vielä ruppee varvasta sen jälkeen paleltamaan, niin ei kun vähän tenttua sitten lisäksi. Niin kun se ruppee verkiertä. Mä nyt kaikkia näitä lykkää sun käteen. Tuota, niin. Ja te ei ihan unohu ne siivouspuuhatkaan, niin tuota, on työkalu mihinkä voit, tai jos käypi pahasti mahaa. Sitten kaikki meni sankoon. Mutta ei tää ole ihan mikä tahansa sankoon. No niin. Tämähän on varustettu aika hieno nimikirja. Yes! Että et ihan kurkupaskaa en nyt sinä ainakaan tuolla tehtävässä nurjasta. Ihana! Vau! Joo. Ei. Nyt ottaa sydämestä. Ei mitään. Nyt ottaa sydämestä. Ja vähän sain, oli ne joulupukin tontut tiukasti kyselit, mikähän se voisi olla mieluinen tuota, niin ajatus, jos jotain nyt saadaan aikaiseksi. Niin. Kiitos. Teit vienon toiveen, että olisi semmoinen pieni paikka, jos sinne lahjakortin saisi, niin tuossa saattaa olla mahdollisuuksia semmoisen. Ja tämän oikeastaan saat ihan itse avata. Tässä on nyt sitä meikäläisen huumoria. Onko se meidän välistä huumoria? Pientä sanankäännettä kanssa, että sen voit lukasta ihan nauramatta ja katsoa, mitä se sisältä. Me voi pitää noita tohveleita tuossa. Lue nyt meille. Siis tämä on ihan parempi, kun työ luettaa jokainen itse. Jaha. Kiitos paljon. Oho! Nyt mä vasta tajusin. Ei. Ja niin tuota... Onks tässä mitään löytyy? Eilissä aamuna tuota... Eilissä aamuna tuli tämmöinen aikaisin töissä. Tuota, niin aamu Sirkka oli just vaihtamassa noita rakennuslaitoksen kukua päälle. Eikä! Onko tämä Mika ja oikeasti sinun käsiala? Se on paparazzi iski. No nyt se tuli sitten, että mulla on nämä tatuoitkin.
Voima. Siinä on ihan tämmöinen tavallinen kortti meiltä kaikille. Tuota, oikein paljon mukavia eläkettä. Kiitos Aki, sinulle oikein paljon. Kiitos oikein paljon. Puhe! Tällainen kiitos iso kaikille. Mitä? Eikä. Mä en oo saanut pienenä joulunakkaan näin paljon pakettia.